Meillä jokaisella on vastuumme reilun pelin toteutumisesta, suojelemisesta ja puolustamisesta. Siksi on tärkeää, että ymmärrämme ja tunnistamme kilpailumanipulaation ilmiön. Meidän pitää tietää meitä koskevat säännöt ja velvoitteet, että osaamme toimia oikein. Siksi on tärkeää, että... Älä manipuloi kilpailutapahtumaa, välineitä tai mitään muutakaan sääntöjen vastaisesti. On tärkeää, että tunnet lajisi, kilpailusäännöt ja tekemäsi sopimukset. On kiellettyä lyödä vetoa omasta kilpailustasi, mikäli se on vedonlyönnin kohteena. On myös kiellettyä pyytää muita lyömään vetoa puolestasi. Älä koskaan paljasta sisäpiiritietoa itsestäsi tai joukkueestasi. Kuten kilpailutaktiikkaa. Tietoja loukkaantumisista. Tai julkistamattomia kokoonpanoja. Kieltäydy, jos sinulle ehdotetaan kilpailumanipulaatiota. Säilytä tiedot mahdollisista yhteydenotoista. Raportoi lähestymisistä ja havainnoista esim. Ilmakanavan kautta. Raportoimatta jättäminenkin voi olla rangaistava teko. Tahattomalta tuntuvalla teolla voi olla merkittäviä seuraamuksia urheiluurallesi. Tee aina parhaasi, kun lähdet kauteen. Kun lähdet tuomaroimaan. Kun lähdet turnaukseen. Kun lähdet otteluun. Kentälle. Kisaan. Valmentamaan. Reilusti paras. Reilusti paras. Reilusti paras. Reilusti paras.